Ensisijainen tehtävä on tukea komissioa arktisen strategian päivittämisessä. Maailma on hyvin erilainen tänään kuin se oli vielä muutama vuosi sitten, ja EU täytyy vahvistaa myös omaa turvallisuusulottuvuutta arktisella alueella. Tämän lisäksi tietysti alkuperäiskansan kysymykset ja ympäristöllinen kestävyys ovat niitä asioita, eli tuen komissioa arktisen politiikan vahvistamisessa. Suurimmat kysymykset ovat turvallisuus- ja puolustuskysymykset. Toinen on taloudelliset mahdollisuudet, kolmas on ilmasto- kautta ympäristökysymykset ja neljäs alkuperäiskansojen asema arktisella alueella. Tämän lisäksi oikeastaan ensimmäisenä työnäni haluaisin selvittää EU:n riippuvuuksia arktisesta alueesta. Minkälaisia riippuvuuksia meillä on koko EU:na, joita voidaan huonossa tapauksessa aseellistaa meitä vastaan. Komission painopisteet ovat turvallisuuden vahvistaminen, taloudellisen kilpailukyvyn vahvistaminen ja vihreän siirtymän ja digitaalisen suvereniteetin vahvistaminen. Ja arktisen alueen tulevaisuus liittyy hyvin pitkälti näihin painopistealueisiin. Nyt kysymys on siitä, mitä EU pitää tehdä lisää ja enemmän arktisella alueella, jotta meidän asema ja rooli siellä vahvistuu. Arktisen alueen merkitys turvallisuuspolitiikassa tulee lisääntymään ja korostumaan, ja tästä syystä on hyvin selvää, että EU:n täytyy olla vahvempi turvallisuuden tuottaja arktisella alueella. Toiseksi meillä on riippuvaisuuksia arktisesta alueesta, joka säteilee vaikutuksia ympäri Eurooppaa, ja tässä on ihan selkeä intressi meille vahvistaa omaa läsnäoloamme. Kolmanneksi taloudelliset mahdollisuudet arktisella alueella ovat avautumassa aivan uudella tavalla, ja meidän täytyy olla mukana ottamassa oma roolimme taloudellisessa kehityksessä ja mahdollistaa se, että arktinen alue voi olla taloudellisesti ja sosiaalisesti elinvoimainen. Suomelle ja Pohjoismaille arktinen on tietysti luontainen toimintaympäristö niin taloudessa kuin turvallisuudessa, ilmasto- ja ympäristökysymyksissä ja myös alkuperäiskansan etujen vaalimisessa. Eli se, että EU vahvistaa omaa rooliaan ja läsnäoloa arktisella alueella on pelkästään positiivinen asia Suomelle, suomalaisille ja kaikille pohjoismaalaisille. Luulen, että Katainen-reporttia ei ole tulossa, koska yritän syöttää näitä ajatuksia, mitä maailmalta kuulen, arktisen strategian vahvistamiseen ja mahdollisesti myös EU:n turvallisuusstrategian luomisessa.